Tervetuloa tänne Oulun Gibraltarille. Tänään ollaan päässyt tutustumaan todella historialliseen vanhaan Jugend-taloon tänne Oulun ydinkeskustaan. Ja meillä on Lehdon Ville Kimpimäki kertomassa lisäkohteessa. No niin, oikein paljon tervetuloa. Kiitos Ville. Mikä tämän talon historia on? Joo, tämä on aikoinaan 1913 rakennettu, kuuluisa arkkitehti Harald Andersen suunnitellut. Ja tämä on toiminut muun muassa punaisten tukikohtana sisällissodassa. Ja sen jälkeen tässä on ollut kansantahdon toimitus, kirjapaino ja kirjakauppa. Eli historiaa tälle talolle riittää. Onko tämmöisiä Jugend-kohteita paljon Oulussa jäljellä vielä? Eihän tämmöisiä kyllä löydy enää, että kyllä on kyse erittäin harvinaisista kohteista. No miten tähän ollaan päädytty sitten, että näin hienoja historiallisessa talo ollaan saneerattu? Joo, meille tuli mahdollisuus 2017 tämän kohteen ostoon ja haluttiin tehdä ihmisille tämmöisiä uniikkeja, yksilöllisiä koteja erittäin hyvällä sijainnilla Oulun ydinkeskustassa. Ja samalla saatiin sitten kaksi uudisrakennusta molemmille puolille tätä vanhaa kohdetta. Kelle sä suosittelisit asumista tässä talossa? Joo, tämä sopii ihmisille, jotka tykkää asua ydinkeskustassa. Että tässä on kaikki palvelut ihan vieressä, että kun kadulle astut, olet palvelujen äärellä. Silti tämä ei kaikista sen meluisimman kadun varressa kuitenkaan. Joo, kyllä. Eli tässä mitä menee kadut tämän kohteen ohi, niin on rauhallisia, että suurimmat liikennevirrat menee tuolla kauempana. Että kadun ääniä ei kyllä kuulu tänne huoneesta. Vaikka meillä on tosi paksut seinät tässä vanhassa talossa. Joo, kyllä. Näissä on kyllä todella paksut seinät ja erittäin hienoja yksityiskohtia. Muun muassa nuo leveät ikkunalaudat ja sitten patteritkin on säilytetty. No, mitä sä luulet, Ville? Säilyykö arvo tämmöisessä vanhassa talossa? Kyllä tämmöisellä rakennuksella säilyy arvo. Että kun ajatellaan, että rakennus on rakennettu 1913 ja säilynyt hyväkuntoisena tähän päivään asti. Ja nyt kun tämä saneerataan uudestaan, niin uskoisin, että seuraavat 100 vuotta mennään eteenpäin ja arvonnousupotentiaali tämmöisellä kohteella on kyllä erittäin hyvä. Kiitos Ville. Kiitos. Oulun Gibraltar on uniikki Jugend-kohde Oulun ydinkeskustassa. Ja on todella hieno nähdä, että vanhoista rakennuksista pidetään huolta, jotta ne kestää käyttöä vielä seuraavilla vuosikymmenillä.